Kys. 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 Ciao, meikälän tosiaan etsiä. Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me pelaillaan tosissaan vähän Mindplexin Hunger Games, ja mikki saattaisi kuulostaa niinku vähän paremmalta tällä kertaa taas. Pitkästä aikaa kuulostaa taas hyvältä tää mikki. No niin, netti vähän pätkii, koska meillä on niin paljon netin käyttäjiä tällä hetkellä. Mutta joo, pelaan muutenkin USA:ssa, niin ei mikään maan paras pingikään, niin vähän pätkii näköjään netti. Aha, ko. Kys. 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 Kys! Saatana. Mulla on kurkku tosi kipeä, mä vaan huudan ihmiselle kys. Sitten yli mutsi tulee sille. Anteeks, mitä poikani? Sanoitko sinä jollekin kys? Hänhän voisi vaikka loukkaantua. Joo, terve. Heipä hei. Minä olen Niksi Ismo. Ja sinä olet saatana pillupalo. Sinne meni mun ainoa mahdollisuus tappaa se, että joo. Pistikäs vittu vähän paremmaksi kuule. Mikä tän nimi on? 5RI. Kid, kys, please. Don't kill me. Kill yourself. Niinku terroristinkin pitäisi kuunnella käskyä, että niinku älä tappa muita, tappa itses. Niinku, please. Anteeksi, mitä? Lopettakaa mun jahtaaminen. Niinku kys. Kiitos, kys. Oh god damn it. Nyt se 5RI tappoi sen toisen. Ja nyt mä oon hirveän suolinen, koska mä kuolen tälle arjen sankarille. Mulla on yksi timantti, full armorit, ei ruokaa, ei HP:ta, ei asetta. Nyt kyllä vituttaa, jos totta puhutaan. Siis niinku, come on. Sain äsken puuaksen. Nyt mä sain kuitenkin kiviaksen, ettei siinä, mut niinku... Meh. Ei sekaan mitenkään erityisen hyvä, niin... Aa, nice. Vihdoin tai peli rupee kohtelemaan mua paremmin. Tossa näytti äsken olevan joku ihminen, ja tän mukaan täällä onkin, koska tossa ei ollut mitään tossa chestissä. Supnika! Pistelty, rekt, et ikinä osais arvata kuinka vitsin hyvä mä oon PvP:ssä. Oh my god, I'm so good. Good liekly. Mä en tiedä, onko se aivan... Aha, no se jätti sinne expaa. Voitais käy enchanttailemassa vähän meidän miekkeä. Ja, aha, siinä onkin enchanting table. No niin, paremmat housut. Kannatti kattoo. Unbreaking ja sharpness olettaisin. Ootas hetki. No niin, nyt vähän pätkii ja... Ahaa, se niinkun... Mä kävelin sen miekon päälle ja sit mun miekka vaan muuttaa muotoa sille. Oh my god, I'm a fucking Pokemon that just evolved. Me saatiin Blast Protection tonne ja... Hetkinen, onks mulla Iron kengät? En sen tänne. Ruttuu. Nice. Meillä on ihan semmi hyvät tavarat nytten kuitenkin, että niinku... me saatettais pärjääkin tässä pelissä, jos mä osaisin pelata tätä peliä, että... Ei kai sii. Niinku... Pistäkää paremmaksi, olen kakka. Ajatelkaa, että hei, sankarit, mulla on Suomen pisin Hunger Games-sarja. Ja mulla on silti videot jotain niinku 25 fps. Eikä mulla ole paljon kattojia. Mut niinku, joulun jälkeen pitkä Hunger Games-sarja, ihmiset saattaa jopa tykätä siitä vielä. Ja parempi FPS ja kaikkea. Niinku, jopa erilaisia videoita kuin Minecraftiin, jos sattuu kiinnostaa. Ja muuten, mulle tehtiin tosissaan thumbnaili ja... Ei thumbnaili, kun toi... Mikä tää on, banner ja profiilikuva. Ja mä toivon, että kävisitte kattoo niitten tekijät.
Eli niiden tekijöiden nimet löytyy heti ekana tosta deskin yläpäästä, että käykääs katsoa. Mä tykkään ainakin tosi paljon näistä. Tällaiset vähän vihreimusta teemaset, Tylars-tyyppiset. Että jos yhtään kiinnostaa, niin käykää katsoa tosissaan. Ja voin oikeasti suositella ihan rehellisesti, että pyydätte heiltä niin kuin jonkin tyyppistä banneria ja profiilikuvaa ja vaikka thumbnailiakin. En tiedä, miten ne, he niitä tekevät, mutta niin kuin joo, mä oon tähän mennessä tehnyt tyylin suurimman osan mun thumbnailista itse. Että niinku tää on niinku aika pitkälti puolet. Jos sä 5RI menet vaan sen luo. Ja menet pistelemään hänet. Ootas, no nyt mä pääsen, koska mulle ei laga enää. Aamen. Tää 5RI varmaan targettaa tänkin. Aha, totta. Nyt on vähän vähemmän tota kaikkea kivaa. Sieltä tulee tiimi! Tiimi! Come on, taas solo. Yrittäkää ees. Hei, silloin oli ne Iron House. Mun mielestä. Jos mä ihan täysin väärin nähnyt. Yes. Kiva kun lagaa. Ei oikeesti kiva. Oh my god, miten mä selvisin? Vitsi mä olin lovi. On näköjään edelleen XC, mikä on LSD, XD, LSD. Oh my god, se vaan bovas. Se ei ollutkaan mun takana. Ei kun se. Okei, nyt se koittaa vetää tuolta katnekset. Tollinen sneaky, hieno pysähdys. Älä please tapa mua. Kuumotukset. Ah, vitsi! 5RI kuoli. Tavallaan hyvä, koska se oli hyvä pelaamaan, mutta nyt mä tajun, että toi toinen on varmaan vähän parempikin vielä. Silleen niinku shame, man! ...32 blokkia muuta kuin oupa. Pakka. Oliko se muuten kuka, joka tappoi sen? Drogun bingui. Pingin. Pinguin. Se ei oo toi. Hyvä. XD. Toi ei ollut hauskaa enää. Fuk. Se kattoi, että tuliko sinne kuitenkaan mitään, niin jolo. Mä kliinaan nää. Tää oli tällainen vähän mehpeli. Sori siitä, mutta voisi tehdä toisenkin videon niinku suoraan, niin olisi huomisellekin kuvattava eikö videota. Ja kiitos kun katsoit tätä videoa. Toivottavasti tykkäsitte, vaikka tää olikin tällainen vähän niinku clean up peli XD. LOL. L2P. Nobets. Okei. Tää oli tällainen vähän meh-peli, koska mä menin cleanuppaan ja tässä ei oikein ollut mitään actionia, mutta toivottavasti kuitenkin viihdyitte. Jättäkää tykkäys, jos tykkäsitte. Mulla ei oikeastaan oo muuta, joten seuraava video asti se olisi kuitenkin vaikka vain